Second Hand syyskuu on jälleen käynnissä ja kirpputoreilla käy kuhina. Postin teettämän tuoreen tutkimuksen mukaan joka 4. suomalaisista ei ole ostanut käytettyä tavaraa, vaikka second handin osto on viime vuosina kasvanut. Kuinka usein ostat käytettyä tavaraa? Kuukausittain. En enää niin usein, mutta aiemmin aika usein, ehkä kvartaaleittain. Sanotaan viikoittain mä käyn sillä, koska mä jäin eläkkeelle reilu vuosi takaperin. Nyt on aikaa sillä. Mä ostan aika usein eri teknologiajuttuja. Nämäkin oli periaatteessa käytetyt. Periaatteessa oli. Eli suht usein. Joka kuukausi kyllä. Miksi haluat ostaa käytettyä? Se on minun mielestä erittäin järkevää. Mun mielestä se on sekä niinku vastuullisempaa että sit myös edullisempaa. Mua huolettaa kyllä tämä, että tavaraa on niin hirveästi, että aina ostetaan vaan uutta ja uutta. Ja vanhaa olisi ihan riittävästi, kun sitä vaan vähän vitsis hakea. Mun mielestä sieltä löytää paremmin ja ne ei ole kaikki samaa. Myös siitä tulee sellainen ehkä tietty aarteenmetsästys. Mikä on viimeisin löytö, jonka olet tehnyt kirpparilla? Ahaa, juuri tänään. Gary Weberin villaneuletakki. Leitri en olisi ehkä välttämättä ostanut, mutta sitten mun mielestä tää oli tosi kiva ja sitten mä ajattelin, että mä otan sen. Tällainen leopardiprinttinen H&M-mekko. Näin. Rolling Stonesin kokoelma. LP-levy oikein. Pientä rahinaa on, mutta ei haittaa, se kuuluu vinyylilevyyn.